Nyt täällä Peijaksen Reikas-osastolla aloitimme muovin kierrätyksen pilottiosastona vuonna 2016, sillä muovin kierrätys uusi muovin raaka-aineeksi säästä materiaalia poltolta. Samalla myös muovin elinkaaren aikainen ympäristökuormitus pienenee, samoin kuin tarve käyttää luonnonvaroja neitselliseen muovin valmistamiseen. Meillä tämänhetkinen muovin lajittelupiste näyttää tältä. Tähän laitamme pehmeän muovin. Tänne kovamuovin 2, 4 ja 5. Ja tuonne kovamuovi 1. Kierrätetäänhän sinunkin osaston lasi muoveista ainakin elintarvikemuovit.